Italiasta Military Mystery Box. Multa loppuu elämästä moti. Oletteko te nyt tyytyväisiä? Tänne on hyvä luukku. Miksi? Koska me ei tiedä mitään, mitä tulee tapahtumaan. Me mennään ostamaan mysteerilaatikkoja eBaystä. Mysteerilaatikoita? Kyllä. Tää on henkistä kärsimystä. Millä tavalla? Voitko selittää? No, koska me ostetaan laatikoita, mistä me ei tiedä yhtään, mitä sieltä tulee. Siellä voi olla pelkkiä vasara tai nauluja, ymmärrätkö? Sitten me käytetään monta sataa euroa, niin... Eli me siis ostetaan paskaa? Valuetavaraa, ymmärrätkö? Valuetavaraa? Niin. Ei siellä... Arvotavaraa voi olla siellä. Surprise Mystery Box Mystery Military. Military. Siellä voi olla vaikka mitä. Siellä voi olla käsikranaatti. Niin mieti. Tai mitä jos on murha-ase? Ja ne yrittää sillä tavalla päästä eroon siitä, että ne lähettää sen vaan jollekin typerille suomalaisille. Siinä lukee, että se on käytetty. Eli onko siellä granaatisirpaleita? Niin tässä on joku murha-ase. Sillä välin kun Konsta oli karanteenissa, niin mä kävin Huutonetistä näiden eBay-ostoksien lisäksi ostamassa pari mysteerilaatikkoa. Tässä pari klippiä siitä. Joo, tässä meillä nyt on kaikki laatikot. Kyllä. Mua vähän stressaa tämä. Mikä sua stressaa? No se, että ollaanko me heitetty 500 euroa hukkaan vai ei. Tässähän voi olla vaikka tuhansien, jopa kymmenien tuhansien eurojen arvosta no kultaharkkoja. No niin, kivien tasku. Tästä täällä on nimenomaan kiviä. Tää painaa jonkun verran. Mistähän tää muuten oli? Joo, tää on sieltä Huutonetistä. Ei. Siis me ollaan käytetty 50 tähän, vaikka me ei tiedä vielä mitä tuolla on. Mut se, että ensimmäinen asia mitä näkee on... Kinderleluja. No hei, mutta täällä on Star Wars kynäpaketti. Täällä on kynä, täällä on teroti, täällä on pikku vihko ja kaksi kumia. Tämä hinta on 4,95. Valuva. Ollaan nyt jo 10 pinnaa otettu. Ymmärrän. Aivan hirviän näköinen jätkä. Ja kenen idea tämä tukka oli, hä? Kuuntelisitko tämän näköisen ihmisen tekemään musiikkia? No en tosi. Ja täällä on niin turhaa paskaa kuin voi vaan olla. Mä en oikeesti jaksa avata näitä kinderiä. Ketä kiinnostaa ihan oikeesti, mitä on kindermenien sisällä? Ei oo edes suklaata kaveri laittanut tänne meitä. Mitä nää tykkäät? Siis, okei, se oli ihan totta. Tää on kärsimystä. Tää on silkkaa kärsimystä. Siis tää on ihan perseet. Ei, täällä ei oo mitään hyödyntä. Se oli 50 euroa ihan tää sukka. Mitään muuta ei löytynyt hyödyllistä kuin tuo. Tää on ainoa hyödyllinen tuote täällä. Pitäisikö sun alkaa arkkitehdiksi? Älä mä edes kouluun, mä vaan niinku olla suora vaan suunnittelemaan taloja. Okei. Okay. Mikä täältä löytyy? Juliitte. Laitetaan seinälle. Basic. Totuudella on monet kasvot. Täällä taas lisää kirjoja. Rakkauskäyttö. Paskaa. Mikä tämä? Herranjumala. Voitko heittää päälle? Tää haisee pahalle, mutta se tulee semmonen niinku pöly. Haista tota, sun nokka menee ihan tukkoon. Mun mielestä sä näytät ihan juomot. Entäs mä pistän tämän päähän? Ui jumaa! Ei herra isä. Mitä nämä on? Täällä on jotenkin 101 dalmaatialaista täällä. Siis näitä on oikeesti 100. Tapahtaa määrää. Port Arm Pocket. Nää on semmosia, tiedätkö, ootko nää nähnyt koskaan lenkkeleitä, jolla on tässä semmonen paska, että ne voi laittaa puhelimeen sinne. Joo. No näitä on joku 10. Oli musta alkaa tuntumaan, että meitä on kusetettu. Miten niin? 100 euroa tähän mennessä käytetty ja mitä on jäänyt? Okei. Okay. Ja missä Sport Arm Pocketteja? Miten tämä on mahdollista? Mitä helvettiä mä pitäis näillä tehdä? Matkapuhelinmies. Mies, joka ei jätä koskaan vastaamatta. Jos ajatat tämän puhelin, se alkaa soimaan. Mä vastaan siihen näin nopeasti. Mä oon nähnyt lapsena painajaisia bionikeleistä. Niinkö? Kyllä. Tää ei mene seinille ollut. Joo, mä näen painajaisia semmoista. No. Onneksi on potta päässä. Brainstorm, heitä helvettiä. Noniin. Siis tää on yksi iso kusetus tää koko homma.
Aletaan polttamaan meidän videota näiden DVD-levyille ja myyä niitä. Hyvä idea. Kato! Paskoja houlta. Jumalauta. Herra Jumala, näillä voi olla konsta arvo. Hei. Löytö. Hei. Löytö. 40 euroa alkuperäinen hinta. Silhuetti. Nota 2. Jumalauta. Jotta täällä ei tulisi liian synkkää. Meillä on myös joulupukki. Laseja. Me pistetään baari pystyyn. Herran jumala, siis mehän lyö nyt rahoiksi, ymmärrä. Hei, täällä on lisää vaatteita. No niin. Pistetään taskut, ettei kätteistä tää. Vaikka sieltä löytyisi ollut rahaa, niin olisi markkoja. Et sä hyödy sitä mitään. Laita se nyt pois. Anteeksi, mitä? Ei oo mahdollista. Kolmas. Sitä on mahdollista, että kolmannen kerran me saadaan joku Star Wars-kynää. Hei, voitko arvata, mitä täältä löytyy? Yes. Voidaan polttaa vähän lisää seinätä, tehdään sitä massia. Me saatiin tyhjiä DVD-kasetteja, tyhjiä viinapulloja. Arvaatko mitä täällä on? No vittu Star Wars, kynää se! Yes. Paskaa. Mitäs täällä on? Prätkähiiret! Täällä on prätkähiiri. Ei herran. Ei vittu, tää on laskuvarjo eikä tälle äijälle. Oo. Mitä? 3, 2. 1. Mulla menee oikeesti huuru nää kirjat. Siis tää oli täynnä paskaa. Meillä on 2 viimeistä laatikkoa jäljellä. Mä en halua tehdä tätä. Tää on imuuri. Ymmärrätkö nää? Saat toivoa ihan mitä tahansa, niin se löytyy täältä. Mä haluaisin lohikärmeä oma. Kato, mitä se siellä? Voi etsiä, että noita ei ollutkaan tarpeeksi. Mikä tämä on? Tämä hajoaa ihan hirveä. Siis tässähän on niinku 300 euroa ja sitä hakelalla tavaraa sää lattialle. Juu, niin joo. Honkleri. Se on Moncler. Moncler. Mutta tämä on Honkler. Tämä on harvinaisempi. Tässä mennään yhtä herran. Sitten teillä on jotenkin laseja ihan oikeesti. Hullu. No miten ne? Mitä paskaa? Anna mäkin yhden. Ei edes hajoo. Pelkkää paska. Käytännössä heitettiin 300 euroa tähän videoon. Mitä me saatiin? Paha mieli. Nordea lasit, josta näkee lähti linssi. Super! Tuo näyttää 60 vuotta vanhalta. Tää näyttää ihan vitun vanha. Näyttää vanhemmalta kuin sinä. Vaikka me saatiin näin paljon turhaa paskaa, niin meillä on yksi oljenkorsi vielä. Tilattiin 2 pakettia eBaystä, mutta ainoastaan tämä Italian paketti on tullut. Se toinen peruuntu, koska se lähettäjä ei kuulemma toimita Suomeen. Tämä military boxi, hinta oli 60, toimituskuluneen 100, joten tässä kenkälaatikossa olisi parempi olla jotakin arvokasta. Nyt ollaan kirjaimellisesti jännän äärellä. Mulla ei mitään hajua, mitä tällä edes voisi olla. Mutta äskeisissä Huutonetin bokseissa, niin niissä nyt... No alkoi muodostua aika hyvin, että mitä kaikkea paskaa tuolta löytyy. Niin. Ei tullut enää hirveitä yllätyksiä loppuun kohe. Tämä laatikko. Täällä voi olla ihan mitä tahansa. Italiasta. Military. Mystery box. Siis aivan täys kusetus. Tuo Ministerio della Difesa. Onkohan se sitten Italian armeija? Viiltosuojahanskat Italiasta. Ne ei se on viiltosuoja, nää on... Pottuhanskat. No, siis nää on pottuhanskat. 60 euroa. We put this 60 euros to this. Siis mitä vittua? Miten tämä liittyy armeijaan mitenkin? No tämä on samanlainen paska kuin tämäkin. Siis ihan sama mistä maasta me tilataan, niin meille tulee jotakin helvetin sporttirannekkeet. Paraa. Special operation. Tää on joku linkkuveitsi. Teline. Niin. Ois edes linkkuveitti. Jos tuolla olisi ollut linkkuveitti tai semmonen monitomityökalu, niin mä olisin ollut ihan tyytyväinen. Kasvomaski. Se on tarkoitus varmaan avata silleen. Ei. Nyt siellä peitetään vaan tuon nenä. Joo, siksi se varmaan on se koronatilaisesti aika paha. Mitä vittua? Täällä on kello! Elää! What? Mitä vittua? Oh my fucking... Eikö tää oo joku armeijan kello? On. Ja kuinka ollakaan, meillä pääsi loppumaan tässä kohtaa kamerasta akku. Mutta hei, ei mitään hätää, ette missanneet yhtään mitään, koska ainoa viimeinen esine oli vyöhön laitettava monityökalun pidike.
Ei mitään sen jännittävämpää. Hei, kiitoksia kun katsoit videon. Tykkää videosta. Nähdään taas huomenna.